yläasteella uskonnon kokeessa, kun kysyttiin, että kuvaile karismaattisuutta, niin mä listasin siihen tämmöisiä karismaattisia tyyppejä, julkkiksia. Raamatusta, jos ajattelee, niin siellä tämä karismaattisuus tarkoittaa semmoista Jumalan lahjoittamaa yliluonnollista kykyä, joka on niin kuin annettu toisia varten. Sitä varten, että me voitaisiin auttaa toisia, olla heidän hyödyksi. Terveessä karismaattisuudessa kunnioitetaan johtajia, mutta ei toisaalta anneta semmoista vääränlaista vastuuta pois itseltään, että pidetään se oman elämän ratkaisut ja vastuut kuitenkin omassa käsissä ja eikä yritetä elää toisten sanojen mukaan. Mutta toki otetaan vastaan sitä, mitä muut sitten antaa ja varsinkin johtajat.